nyt oikein 3 yli, 70, jarru vasen 5 ja 20 vasen. Pikkunyppy, lyhyt vasen 2. Toista lyhyt vasen 2. Oikee 9. 30. Vasen 1. Ihan hyviä on tullut välillä, mutta aika safetyä on kyllä ajettu kaiken kaikkiaan. Että keli on semmoinen auratessa, että siinä voi tapahtua ihan mitä vaan. On kyllä aika safetyä menty. Yhdellä pätkällä jostain sitten ihan normaalia. Mä en tiedä, mitä siellä tapahtuu. Pari hankalinta pätkiä jäljellä, että sielläkin voi tapahtua ihan mitä vaan. Mutta onhan se pikkutie on pikkutie ja on kyllä haastetta siinä. Koitetaan pitää vehkeet tiellä ja ajaa virheettömästi ne, niin kyllä toisetkin pisteet kelepaa, mutta niin kuin tiedetään, niin mitä vaan voi käydä. 50. Nyppy ja notkosta lyhyt vasen 6 yli. Heti nyppy oikein 3. Ja lyhyt vasen 4. Ja pikku nyppy vähän vasemmalle 30 nurkalta lyhyt vasen 5. Ja oikein 5. Pidä ja lyhyt vasen 3. 70. Päälle kilpailu on nyt kakkoseksi tullut kaksikko. TGS Worldwidein Teemu Asuma, Jani Salo. Tunturirallista voitto ja täältä makea kakkostila ja erinomaiset SM-pisteet Asuma Salo 2-3.